02 Connecta, Sirpa, hei. No, terve, kuka sä oot? Sirpa oli. Jaa, moro. No, löytyisikö Erik Kartman? Toistaaks mä sen nimen? Erik Kartman. Kartman. Niin. Oliko se ihan koolla kirjoitettu? Ei kun Seel. Seikellä. Ja mistä päin? South Park. Anteeksi, mistä? South Parkista. En mä kuullut vieläkään. South Parkista! Niin joo, että on tää sarjakuvahahmo. No ei kun Erik Kartman. Niin, mutta jos ei oo suomalainen paikkakunta, sitten ei löydy meiltä. No on. Ei, se on arabialainen. Mä en saanut selvää. Sä puhut niin nopeet, mä en saa selvää. No mä oon nopee. Sä oot. No ok. No löytyisikö tämä Erik Kartman? Ja sillä nimellä en saanut mitään. Löytyisikö Erik Kartman? Ei löydy. No on perkele. No. Niin että olisiko sulla muuten Crocseja myynnissä? Ei mulla nyt täällä oo. Crocseja? Ei oo. Ei oo. Ei oo. No toi Samukaan ei myynyt mulle Crocseja, kun mä en kysy niin. Voi voi. Tiedätkö kuka mä oon? En mä kyllä tiedä. Mä oon alieni. Mulla on alieni naavari. Noniin. Tää tulee sulla vähän ikävän kalliiksi soitella tänne. No, mä lopetan tän puhelun sitten, moro! Noniin, moi moi.